Näkyykö strategia kulttuurissa ja toimintatavoissa? Helposti käy niin, että vastaus on ei näy. Ihmisen käyttäytymistä on todella haastava muuttaa, mutta se on mahdollista, kun he itse saa oivaltaa. Kerron tässä kokemuksia strategian toteutuksesta. Teimme tutkimuksen ja kysyimme strategian ykköskysymystä 97 yritykseltä. Vastaus on yllä kuvassa. Hyvän strategian luonti on tärkeää 42%, mutta miten toteuttaa strategia, sen kokee 58% ykköskysymyksenä. Alaryhmiä tässä vastauksessa oli asiakasymmärrys, kasvu ja digitalisaatio. Avaan nyt strategian toteutusta. Strategia on miten? Miten etenemme tulevaisuuteen? Olisi hienoa, jos homma toimisi näin. Hallitus määrittelee linjaukset omistajien tahtotilan perusteella. Johtoryhmä työstää strategiaehdotuksen hallitukselle linjausten mukaisesti. Ja porukka seuraa välittömästi vaihtaen suuntaa sopivasti muuttamalla omaan käyttäytymistä. Mutta todellisuus on pikemminkin tämä. Porukka tulee kyllä kiinnostuneena kuuntelemaan strategian tiedotustilaisuutta. He haluavat mielellään lähteä johdon valitsemaan suuntaan. Tottahan toki halutaan kaikki menestyä. Mutta mitä tämä tarkoittaa itse kullekin käytännössä? Helposti jää gäppi strategian ja toiminnan väliin. Kun ei oikein ymmärrä, mitä pitää tehdä, työ jatkuu niin kuin ennen. Pitää saada ihmiset ymmärtämään. Johto haluaisi niin mielellään sitouttaa ihmiset, mutta eivät he halua sitoa käsiään. He haluavat olla ylpeitä työstään ja toimintatavoistaan. Pitää saada ihmiset oivaltamaan itse. Ja miten se tehdään? Ensimmäinen asia on muuttaa ajattelutapa. Uudessa tavassa pyydetään porukkaa itse keksimään, mikä on tapa toimia linjatun sektorin sisällä. Heidän tulee herkällä korvalla kuulla ja aistia, mitä asiakas haluaa ja miten voisimme palvella häntä vielä paremmin. Toiminnasta syntyy näin ketterä matka, jossa joka päivä voidaan toimia vähän paremmin. Purjeveneessäkin joudutaan koko ajan katsomaan, mistä tuulee ja ketterästi sovittautua, jotta vauhti on maksimi. Laitetaan siis kulttuuri tukemaan strategiaa. Mistä kulttuuri sitten muodostuu? Musta sen voi yksinkertaistaa kahteen sanaan, uskomuksiin ja toimintatapoihin. Ollaan opittu, mitkä asiat ovat toimineet ennen ja niistä on syntynyt uskomuksia tyyliin. Tämä toimii, mutta jotkut uskomukset voi olla vanhentuneita ja niiden myötä myös osa toimintatavoista. Esimerkiksi markkinointia ja myyntiä voi tehostaa aivan hurjasti digin avulla. Vanha uskomus, miten markkinoidaan ja myydään, joudutaan haastamaan, jos kilpailussa halutaan pärjätä. Kannattaa ottaa uusi digikanava käyttöön. Kun strategia lähtee toteuttamaan, on se sen verran haastava juttu, että kehitystyö pitää usein projektoida. Projektille tarvitaan selkeä tavoite, vastuuhenkilö, työryhmä ja yksityiskohtaisempi suunnittelu välietappeineen. Mutta hieman yllättäen olemme oppineet, että vain 40% tarvittavasta muutoksesta kannattaa projektoida. Yli puolet muutoksista voidaan toteuttaa työkäytäntöjen päivittämisellä, ja siihen ei tarvita muuta kuin muutama kokous ja sitkeätä seurantaa. Ei tarvita projektointia. Olemme saaneet hyviä tuloksia kiteyttämällä uudet toimintatavat pelikirjaan. Kutsutaan vapaaehtoisesti pohtimaan, todetaan mikä tökkii ja keksitään uusi parempi tapa toimia. Kun ihmiset saa itse luoda toimintatavat, he omistautuu. Eivät enää vain sitoudu, vaan luovat itse innostavan tavan toimia. Mikään ei ole niin inspiroivaa kuin huonosta toimivasta toimintatavasta pääse. Itse olen tähän päivään mennyt ollut fasilitoimassa 97 strategiaprosessia. Useissa strategioissa määritellään, että asiakaskokemusta on parannettava. Esittelen tässä lyhyesti aivan kettinkisen tavan parantaa asiakaskäytäntöjä.
selvitetään ensin, mikä on se asiakkaan prosessi, jota me omilla tuotteilla ja palveluillamme parannamme. Tunnistetaan, mitä tilanteita asiakkaalla on omassa prosessissaan, tilanteita, joissa hän kipeästi tarvitsee ulkopuolisen apua. Kun keräätte kokemuksenne, mihin tilanteisiin olette törmänneet asiakkaiden kanssa ja listaatte asiakkaan huolet näissä tilanteissa, voitte näyttää huolilistan asiakkaalle. Asiakkaalle syntyy hyvin voimakas tarve saada ratkaisu. Ei hän tiedostanut, kuinka paljon huolia hänellä itse asiassa on. Ehdottamanne ratkaisu on sitten asiakkaan tarve. Itse asiassa autatte häntä löytämään paremman tarpeen kuin mitä hän itse osasi pyytää. Toimittajalla on tietenkin oma prosessi, joka tulee vetoketjumaisesti asiakkaan prosessin rinnalle. Kahden prosessin välillä on kohtaamisia. Kohtaamissa ratkaisu toimitetaan asiakkaalle ja asiakkaalle syntyy voimakas kokemus, kun sai näin hyvin apua tilanteeseen. Tämä Zipper-malli on tehokas tapa syventää ymmärrystä asiakaskokemuksesta ja erilaistaa tarjoamaa. Olen näitä tehnyt satoja vuosien varrella ja kiitos digialustan, tämän prosessin voi nyt fasilitoida hyvin nopeasti. Suosittelen. Strategia implementoituu toimintatapojen päivityksellä. Ihmiset tulee mukaan muutokseen, kun itse saavat vastata hyviin kysymyksiin. Anteeksi. Syntyy oivalluksia ja oivallukset kantaa parempaan toimintaan. Toimintaa on hauska parantaa, se luo tyydytystä, kun kokee työn onnistumisen. Näin alkaa tapahtua. Taustalla on kulttuurin uskomukset, jotka vähitellen päivittyvät kokeilun kautta. Strategian implementointi ei ole rakettitiedettä, ja kumminkin se on niin haastavaa. Toteutuksen tavoite on kiteytetty strategiassa. Sitten tarvitaan paikallista tulkintaa. Tässä neuvoni. Käykää yhdessä läpi tavoite ja rakentakaa uusista työkäytännöistä pelikirja. Vapaaehtoiset ensin töihin, työpajoihin, pohtimaan tökkimisen poistamista ja tunnistamaan uusia tapoja. Sitten he levittää innostuksen paikallisesti kollegoilleen. Paras on tietenkin, jos saat ihan kaikki mukaan. Strategia tulille syntyy ainoastaan sen kautta, että saat joukot mukaan oivalluksen kautta. Palkintona on nopeampi kasvu ja tuloksellisempi toiminta. Ota yhteyttä, jos haluat jutella. Terve!